Hyvää iltaa, ystävät. Hellinen turbiini on saunataululla. Lärvin Steel, Darwin Sports. Olemme ansainneet. Päivä on ollut pitkä ja palkitseva. Olemme ansainneet erikoisoluet. Tämä on pintahiivaleiru. Toivaksemme olemme myös ansainneet teidän seuranne nyt. Ehkä olemmekin. No niin, meidän ei lopeta etiketti ensin. Fulles ESB. Palkittu olut. Palkittu itsekin. No kyllä. Palkitsemme itsemme tässä. Palkitus on, niin minä olen palkittu härkää. Tietenkin. No se menee. No niin. Ampuu 5.9. Kyllä maiskahtaa. Melko se kohtuullisen hyvää. Loistava pintahiiva leiri ollut. Siis ihan niin tosi hyvä oikein, ei tarvitse valehella kerrankin. Mutta mitä olemme saaneet tänään aikaiseksi? Ja sitä taustalla kuuluva musiikki on omalta edelliseltä levyltä. Musiikkia Tuonenniemestä levyltä me päätös laita Tuonenniemi. Kannattaa kuunnella jos... Myös YouTubesta löytyy Helmi niin, Turbiini Tuonenniemi. Menkää. Äänestäkää. Ja peukkua. Peukkua tietenkin. Vaikka alapeukkuakin. Ei sitä. Jos se tykkää. No niin, mutta sitten. Kuulun teidät korjaa. No, anteeksi. No, niin. Niin, tämä on nyt ensimmäinen studiopäivä. Olemme saaneet studion valmiiksi. Meillä kävi vieraita. Me näette myös YouTubesta heidän suorituksensa oli, mutta aika rautaista meininkiä. Itse olimme saunassa juuri silloin, kun he kävivät. Mutta. Ja tämä on opin nuorisolta. Varmaata. Morsan niin. Oma jatka muuten. Kyllä. Ja niin on. Niin on. No, niin on Opelkin kyllä. Kyllä. Ja kadeat. Ja toi Joosef haudautunut lautuma. Harvemmin on paikalla. Lautuma paikalla taas, mutta se on niin, ehkä lautuma joskus nähdään. Se on niin kova äijä, että se ei... Sehän se ei vaivaudu jaksa. Suuren ekonsa kanssa ovesta sisään mahdu. Ei mahdu, muuta mahdus kyllä. Mutta hienoa pintahiva olutta kyllä. Siis tosi, niin. Kyllä. Tämä on hyvä. Ja hei. Pidetään hienoa tunnelmaa yllä. Nauttikaa tekin toisten seurasta. Se näyttää niin kuin mekin nautimme teidän katselukerrasta. Ei me toisten seurasta nautita tietenkään. Missään nimessä. No. Ehkä tuon verran, mutta jääkö siihen.